Jussi Tapola, tänään se sitten alkaisi. Onko muuta aamukahvit juotu? Aamukahvi on juotu, joo. No maistuko yhtään erilaiselta tämän liigan alun vuoksi? No kyllä tässä tietysti pieni kutina maahanpohjassa on, että kyllä ei sitä sovi kieltäminen, ja musta se on hyvä, se tuo niin kuin sen tietyn jännityksen ja energian tähän alkuun, ja sitä me varmaan kaikki kaivataan. Miten jos vähän sitä makua vielä muistelet, niin oliko siellä yhtään voiton vivahteita siellä kahvissa? No kyllä, totta kai sitä lähdetään hakemaan, ja se on meidän ainoa tavoite, että tänään saadaan voittoa, ja sen eteen nyt mennään tuossa aamulla palaveria ja jäätä ja valmistaudutaan hyvin. No jos siellä tosissaan otetaan, niin millaista Ilvestä odotat tänään? No totta kai aggressiivista, aktiivista, luistelevaa Ilvestä, ja meidän pitää olla itse yhtä lailla valmiita siihen ja olla sitten vielä astetta parempia. Kolme teesiä, mikä tänään korostuu pelissä? Pelinopeus, maaliedustat, erikoistilanteet. Lopputulosveikkaus ja kuka tekee avausmaali meiltä? Aika paha lopputulosveikkaus ja avausmaali, mutta sanotaan nyt avausmaali Lajunen ja meidän voitto kahdella maalilla. Kiitos. Kiitos.